samaa terää. Ja Suomi johtaa 1-0. Jori Lehtälä hienolla maalilla. Näin ollaan eri keskialueella. Kiekko ylöspäin. Tsekki yrittää lyödä sitä Suomen päätyy, mutta Suomi pääsee vähän. Tuota tilanteen syntymistä. No Botli kuitenkin niin nyt kiekkoon ja ei kautaudu vaikka Kivistö siinä kovasti häntä häiritsikin. Ja näin pelataan. Kiekko virkkaa Salulle hänen ohjauksensa ja vetonsa. Ja sitten menee Pekkarin tätä länkistä kiekko, mutta on ohi Suomen maalista. Olipas tilanne ja kerrataan nopeasti kiekkoon ja laidasta maalin eteen. Lavalla ja...